Tervehdys, se on Mikko tässä Jyväskylästä. Tänään koajassa tämmönen Audi Q2 vuosimallia 2017 ja ajettu tällä on noin 100 000 kilometriä. Auto on ollut yhdellä omistajalla ja siinä on 1.4 bensakone, tiedosti turbolla. Silmämääräisesti arvioiden auto on siistissä kunnossa ja mä ajattelin ottaa tän koajoon ihan siksi, että on syksy ja talvi tulee. No niin, eli pieni kuvaustauko tässä Seppälän City Marketin pihassa. Pitää saada vähän videollakin autoa ulkoapäin. Kokonaisuutena ajatellen auto on hyvä. Mä kirjoitan tästä tarkemmin varmasti mun blogiin www.mikonautobloggi.fi. Käykää katsomassa. Muistakaa laittaa heitä mun YouTube-kanava tilaukseen ja Facebookista sekä Instagramista Mikon autoblogi ja TikTokissakin mä olen Mikko Kilkki.